Arvoisa herra puhemies! Tasavallan presidentti puheessaan kiiruhti lainsäädäntötyössä ennakointia ja valppautta ja otti esiin tämän mahdollisen laajamittaisen vihamielisen ulkopuolisten tahojen organisoiman maahantulon, mikä antaa aihetta valmiutemme tarkasteluun. Ja tästähän on täällä salissa käyty paljonkin keskustelua ja valmiuslakia on sovittu parlamentaarisesti niin kuin yhdessä uudistettavaksi, mutta kysyn ihan konkreettisesti, että mikä hallituksen linja on nyt tällä hetkellä siihen ehdotukseen, että turvapaikkahakemusten vastaanoton tilapäinen lopettaminen voitaisiin mahdollistaa, jos siirtolaisia käytettäisiin hybridivaikuttamiseen? Niin, arvoisa puhemies, ministeri Henriksson, en näe tuonne toiselle puolelle, onko hän paikalla. Meillä ei nyt ole tällä hetkellä ei oikeusministeri, joka tästä valmiuslain uudistusprosessista vastaa, eikä sisäministeri paikalla. Itse kyllä tunnistan tämän kysymyksen, siitä olemme keskustelleet, ja tämä on aito huoli. Mielestäni pitää suhtautua vakavasti sen kaltaisiin hybridivaikuttamisen välineisiin, mitä me olemme jo nähneet. Tämähän ei ole vain tämmöinen skenaariokysymys tai tämmöinen teoreettinen kysymys, vaan tämä on aidosti ollut tilanne esimerkiksi tuolla Valko-Venäjän, Puolan, Baltian maiden rajalla. Yhtä lailla me olemme nähneet tämänkaltaisen tilanteen myös Kreikan ja Turkin rajalla aikaisemmin, eli tämä ei ole pelkkä teoreettinen kysymys, vaan tämä on aito riski, ja mielestäni tähän pitää suhtautua vakavasti, ja kyllä tässä prosessissa, tässä valmiuslain uudistamisen prosessissa, ehkä pikaisessakin sellaisessa, pitää tätä kysymystä arvioida riittävällä vakavuudella.